Terve vaan. Piti ruveta sahaa näitä viimeisiä polttopuita palasiksi ja sitten ruveta tuolla ferkun halkojalla halkoon, mutta kun ei ole niin pitkä laippaista moottorisahaa, että nämä isot pöllit menee poikki, niin piti ruveta jo kiilaamaan näitä ja nämä katkee tässä. Enää muuten mennä pois. Joo, elikkäs kaikkiaan näin paksu pätkä jää moottorisahan ulottumattomiin, kun pölkky on näin iso. Mitäköhän mä laskin tästä joskus paksuuden, niin jotain 6 vai 70 senttiä on jo paksuus tässä, niin ei tossa Steelin sahassa riitä laippa ollenkaan, että vaikka tää on meidän isoin saha tällä hetkellä, niin kyllä siinä on halottavaa tuohon ferkun halkoja. Se ei mikään nopea vekoti ole, mutta ruvetaan kahtoo, miten sillä katkee puu. No niin, jotta tätä halkomista vähän saataisiin nopeutettua, niin ensin tästä leikataan tällaisia siipuja niin kuin emmentaalijuustosta, jotta tämä halkominen olisi vähän joutuisampaa. Mä tuossa laskin, että yhden tuommoisen pölkyn halkomiseen yksinään menee jo kymmenkunta minuuttia, joten kun näitä siipuja tekee paljon, niin siitä tulee joutuisampaa, kun niitä pääsee sitten kasaamaan jonkun 3-5 kappaletta päälletysten, niin sitten kun ne on päälletysten ja halutaan ohuita klapeja, niin niitä tulee se 5 kappaletta ja lopussa tulee sitten se 10 kappaletta klapeja valmiiksi. Tässä halkojassa on vähän liian iso hydraulisylinteri traktorin tehoon nähden, että joten se on hitaan puoleinen käyttöä. Tässä kun olisi vähän sen joutuisampi sylinteri, niin tämä olisi nopeampi halakoakin tällä puita. Mutta isoisä suunnitteluvaiheessa hän on itse tämän suunnitellut ja rakentanut, niin perustei sillä, että kun on tarpeeksi iso hydraulisylinteri, niin se on vähän turvallisempi, kun se on hitaampi käyttää. Lisäksi kun tässä on kaksitoiminen ohjaus, eli kun painetaan, niin lähtee hydraulisylinteri työntämään pölkkyä eteenpäin kohti halkaisukirvestä. Ja kun vedetään eteenpäin, niin sylinteri kulkee taaksepäin ja avautuu taas tämä halkaisukita. Klapikoneeseenhan näin isot pölkyt ei mahtuisi mitenkään, koska Tilkenmasterin
maksimimitat on siellä 40 sentin pintaa erillishalkojan puolella. Ja nämä pölkyt sattuivat olleet semmosia 80-100 senttiä halkasijalta olevia pölkkyjä. Näitä on semmonen joku 30 kappaletta tässä halottavana. Minä näitä laskeskelin sitten tässä halkomisen yhteydessä. Tässä mäkillä tällä halkojalla on halottu 20 vuoden aikana aika isot määrät halkoja. Ja on isompaa ja pienempää, että nämä pölkyt on tuolta meidän maanrajalta ajettu. Tässä 3 vuotta sitten naapurin kanssa vinssailtiin ne pois sieltä. Ja minä sitten naapuri Valmetilla ja juontokouralla ajelin niitä sitten tässä. Vaihtelin ja siirtelin vähän paikkoja. Ja olihan se vähän häjyn näköistä ja olosta, kun iso pölkky ja painava, kun se ei veinannut juontokourassakaan nousta. Valmetissa oli keulaa pystyssä ja piti jarroilla ohjata jatkuvasti, että sai piettyä traktorin tiellä. Ja pölkky edelleen oli maata vasten, vaikka oli keulaa pystyssä traktorista. Mutta katsotaan tätä halkomista eteenpäin. Kyllä näistä polttopuita saatiin tämänkin talven polttamiseen, että ihan kuivaa ja hyvää tervaksen tuoksu näistä lähti, kun ne oli halottuna. Että no niin, seuraavaksi on sitten päässyt tähän nopeampaan puun pienimiseen, eli tähän siivujen halkasimiseen. Kuten jo tuossa aikaisemmin sanoin, niin aina kun lataa sen 3-5 pölikkää päälletystä tai näitä siivuja päälletysten, niin tulee aina sitten 3-5 klapia ja loppuvaiheessa sitten 6-10 klapia. Ja jos ne on oikein isoja, niin niitä voi sitten halkaista vielä useampaankin kertaan tai jälkikäteenpäin. Mutta takkapuuna menee tämmönen vähän isompikin kalikka. Kyllähän noita siivuja tuli tuohon aika iso pinkka, mutta kyllä niistä aika iso pinkka tuli noita klapejakin sitten jälkikäteen. Ja huomattavasti nopeuttaa muuten tätä halkomista tässä, kun näitä siivuja katkaisee valmiiksi ja sitten rupeaa niitä halkomaan vasta sitten isommissa määrin. Se käy aika hitaaksi, jos nuo pienis, että iso halon ensin päästäisi 4 osaan ja sen sitten pienis heti siivuiksi. Siivuista kalikoiksi, niin se on vähän hittaan puolesta tosiaan. Ja kun tekee tämmöisen kauhean kasan, tässä on siivutettuna nyt se 12 kappaletta. Mä muutaman tein jo ensi alkuun, niin 12 isoa pölkkyä siivutettu siivuiksi. Ja näiden halkomiseen meni se joku puolisen tuntia koko lailla, kun näitä löi palaseksi. Että tuli todella joutuisaksi tämä klapin pieneminen. Ja kuten sanoin, niin takkapuuna menee tämmönen isompikin, niin ei tarvitse edes pienemmiksi lyyvä tässä vaiheessa enää. Kun on polttopuita on muuten sahattu pyykemasterilla, niin tuohon saunapuu kokoiseksi. No niin, ruppee ruokatauon jälkeen loppuja klapeja olleet. Tässä on 12 siivutettavaa ja sitten tuolla on vielä semmonen pikkunen palikkapinkka jäljellä, minkä teen tässä sitten joskus, että täytyy varmaan käydä vähän kääntää kierroksia lisää tuohon ferkkuun vielä. Vähän tää veinaa vahvolla edelleen, että nää pitää kuitenkin tästä johonkin talven ajaksi kevakkoon, että ei näitä voi jättää maata vasten.
osa on sen verran kuivaa, että ne saa polttaa jo tässä talven aikana pois. No, takkapuuna menee. Mitä nyt halutaan, niin samainen naapuri, joka Viljan puintia käytiin kuvaan, niin vinssas mulle nää tuota yhden pellon takkaa. Onkohan tästä nyt 3 vuotta aikaa. Että kyllä ne on tässäkin kerennyt vielä kuivua ja lahota ihan riittävästi. Tai pystyyn kuivunut iso mänty, mistä on jo latva tippunut jo aikaisemmin. Setä sen teki silloin heti polttopuiksi. Minä sanoin, että minä voin tehdä joskus tämän loppupätkän sitten. Mutta kyllä tässä ihan kiitettävästi on saanut tehdä, että nämä on semmosia 60-80 senttiä paksuja pölkkyjä, että ja halkoja on hyvä, tää on mun papaan tekemä joskus parikymmentä vuotta sitten. Sen kun se tää Fergusonin hankki, se teki sitten halkojan tähän ja täällä on halottu mökillä puita iät ja ajat ja näin vanhassa raktorissa ei oo tota kun perävaunun kippia varten, niin tuo yksi hydrauliikkaventtiili, niin pappa joutui omaan toteutukseen tuohon paluventtiiliin tekemään. Elikkä täällä palu tulee tuohon, eli palu tulee suoraan tonne öljykorkin kautta suoraan tankkiin takaisin, että se ei kiertele se enempää mistään. Tää ainoa mikä tässä on, niin on vähän turha iso tuo sylinteri tää Fergusonin omaa öljyntuotantoon nähden. Että tää on vähän hittaan puoleen. Ja justiinsa semmonen pieni ja sopiva vesikuuro näköjään iskee sitten vielä kaiken kukkuraks tähän. Ollukin aamu niin hyvä ja kuiva kokonaan. Ja sitä ruppee vähän enemmänkin sataa. Mistä se sataa mukaan? Sininen taivas, aurinko paistaa ja vettä sataa. Taitaa tulla kesää, vaikka on elokuun viimeinen päivä. Ja nyt se sade sitten loppuu. Tää ei tohon Pilkenmasterin lävitte oliskaan mennyt nää puut ollenkaan, että on tää sen verran paksua tavaraa. No niin, tämmönen kalikkakasa tuli tämän päivän halkomisella. Kyllä Fergusonissa voimaa on, kuten ennenkin on todettu, että mä tähän pienen kasan vielä noita leppiä, mitä oli jäänyt tuohon yhden klapipinkan alle tuohon.
mitkä on koko kesä ollut siellä kosteessa, niin ja nyt tähän samaan, että tässä on semmonen, mitäköhän tässä olisi halottu nyt. Kohta 5 tuntia, 6 tuntia on pistetty kalikoita palasiksi ja pari vesisaikkuuroa tuossa on käyty pitää tuolla katoksen alla konetallissa ja näitä pitäisi tästä ruveta sitten kelkkoon tuonne liiteriin seuraavaksi ja kahtele sitten mitä keksitään. Tämä oli tällainen puun pienintä video tällä kertaa. Pistä kanavatilaukseen, käy kommentoimassa ja se on morjes!